Halvemmaista Halloweenia sinne kotikatsomoihin ja tervetuloa ohjelmaan. Ohjelmaan, jonka nimi on Videosäkki. Minä olen Ville ja mä oon täällä availemassa videosäkkejä. Ja tänään tosiaan on Halloween spesiaalijakso, vaikka nyt ei ihan vielä ole Halloweenia ainakaan Suomessa, niin se on sitten viikon päästä. Mä ajattelin, että otetaan tämmönen hyvä varas lähtö. Ja oikeastaan en mä ikinä ajatellut, että niinku Halloween on niinku mikään tietty päivä, koska sitä vietetään vähän eri puolilla maailmaa eri aikoihin, joten tää on ihan hyvä päivä viettää Halloweenia. Ja hei, siis kyllähän Halloweenia voi viettää useampanakin viikonloppuna. Oikeastaan koko lokakuun tämmönen Halloween-kuu. Minä ainakin vietän koko lokakuun aina Halloweenia. Se on mahtava aika vuodesta. I like it a lot. Joo, ennen kuin mennään noin kauheisiin karmiviin Halloween kasetteihin, niin semmonen pieni ilmoitusluontainen asia, että mä oon nyt luonut ton ulkomaisen kanava, eli mun tää niinku Videospace, niinku tämmönen niinku tytärkanava, eli Video Talk näkyy jossain täällä yläkulmassa, näkyy nyt linkki, että niin kanavalla on vaan introvideo, mutta ensi viikolla tulee ensimmäinen video. Enpä vielä paljasta, mikä on videon aihe, mutta siinä niin kun käsitellään yhtä tiettyä elokuvaa englanniksi ja toivottavasti kaikki tilaavat kanavan ja tulevat sitten viikon päästä katsoon sen videon. Ja hei, semmonenkin vielä ilmoitusluontoinen asia, että tosiaan niin ensi perjantaina, tämä ensi viikko onkin sitten Terminaattori-viikko, eli kaikkihan teistä katsovat Terminaattoria, koska perjantaina tulee ensi iltaan uusin Terminator Dark Fate, niin mä ajattelin tehdä saman tempun kuin Rambossa, että on Terminator Live sitten perjantaina, vaikka en osaa vielä sanoa kellonaikaa, mutta silloin katsotaan, puhutaan sitten vähän Terminaattori-filmeistä samalla lailla kuin mun tässä Rambo Livessä. Jos te haluatte katsoa Rambo Live, niin linkki on varmaan jossain tässä jossain ruudussa juuri tällä hetkellä näkyvissä. Mutta perjantaina siis Rambo Live ja lauantaina sitten niin kuin ensimmäistä englanninkielistä settiä niin kuin tulossa, että siinä olisi pähkinänkuoressa tämä, mitä halusin äsken sanoa. Ja sitten mennään hakemaan vähän Halloween-filmiä. Ensimmäisenä kyllä tässä on, tässä tulee, pistetään Halloween Spooky Cam, elikkä Steven Spielberg tuottama ja John Landiksen ja Joe Danten ja jonkun muun ohjaama. Neljä kauhutarinaa on tässä sitten tässä klassikko Warner Home videokasetilla. Tähän tuli mulla vähän aikaa sitten vasta postissa, että tätä mulla ei aikaisemmin ole ollutkaan. God damn it, miksi mä en muistanut ottaa tuosta DVD:tä näytölle, mutta löytyy siis suomalainen DVD. Mutta niin kun, tää oli semmonen, mikä tuli mulle uutena. Tämä Warner Home videon kasetin. Monikos siellä on kotikatsomassa nähnyt tämän leffan, koska varmaan aika kaikki. Ja tässähän on tietysti Super Agfa kyseessä, eli nämä Super Agfat on ihan ok kasetteja, vaikka onkin Made in Germany ja näin poispäin. Mutta yleensä Super XHG Agfa toimii ihan hyvin. Ja tämä ei ollut siinä mielessä poikkeus. Hyvin epätasainen filmi, tai siis tämä Spielbergin jakso tästä leffasta, on ehkä maailman vitu paskin, niin kun, siis tää on niin vitun huono, siis se missä ne pikkulapset muuttuu vanhuksiksi, vanhukset muuttuu pikkulapsiksi, niin vittu se on paska, se ei niin kun, vittu kuulu tähän filmiin, mutta niin kun, tää ensimmäinen jakso, missä tää Mel Ferrer joutuu sinne Natsi-Saksaan, rasistinen Mel Ferrer joutuu sinne, se on hyvä, ja sitten tää Joe Dante, missä John Lithgow näkee tän, sehän on parodioitu vaikka Simpsonissakin, muun muassa Simpsonissa parodioitu tää, missä tää John Lithgow näkee ton sen riiviön siellä lentokoneen siivellä, joo. George Miller, ei kun se on George Miller, joo, anteeksi, Piro ja Kathleen Carmanen, Joe Dante jaksoa, mä en muistakaan, mitä sinne tapahtuu. No, en mä tiedä. Mä sekoitin nää kaksi jaksoa, mutta niinku anyways.
Ihan hyvä, mutta niin kuin siis, aina kun mä katson tämän, mä kyllä todellakin skippaan sen Spielbergin jakson. Se on niin eri filmissä, se ei ole niin kuin kauhuelokuva, eikä siinä ei mitään semmoista niin kuin Twilight Zone-maista yhtään niin kuin siinä. Et se on semmoinen niin kuin lässyn lussun fantasian paskafilmi, mutta niin kuin, joo. Ja tässähän on elokuvahistorian ehkä niin kuin pahin onnettomuus, mitä on ikinä kuvauksessa tapahtunut. En mä tiedä, moniko sen tarinan tietää, mutta siis tää veteraaninäyttäjä Mel Ferrer, mikä näyttelee ekassa tarinassa, minkä ohjasi John Landis, jäi helikopterin alle. Siis helikopterin propellit veti sitä pään irti. Ja siis siinä kuoli 2 lapsinäyttelijää myös siinä samassa onnettomuudessa. Hirveä onnettomuus. Sitä muuten löytyy YouTubesta, löytyy video siitä kohtauksesta, se on kuvattu. Niin siis kyllä pahaa jälkeä jo. Ei sen mitään yksityiskohtia näy, mutta niin kuin, siis god damn, voitte kuvitella, mitä lapsille ja aikuisille miehelle tekee tuommoinen helikopterin propellit. Ja johtui siis siitä, että ilmeisesti John Landis niin kun oli niin innoissaan, siis se oli niin sen kohtauksen innoissaan, että se niin kun käski, että joo, lähemmäs sitä helikopteria. Sitten se tuli joku turbulenssi tällä, ja se helikopterikuski menetti jo niin kun hallinnan siitä helikopterista, ja sitten nämä tyypit jäi alle. Ja siis John Landis ja Universalihan haastattiin kuoleman tuottamuksesta oikeuteen, ja ne selvisi siitä sitten, sitä ei, oikeutta ei käyty, vaan ne sovitteli sen varmaan $1,000,000 sitten, että niin kuin perikunnat sai sitä rahaa, että enpä tiedä sitten mitä olisi tuomio ollut, jos tätä ei olisi sovittu, mutta niin kuin tämmöinen surullinen tarina liittyy tähän Twilight Zoneen, hämärän pelottavat varjot, mutta ihan hyvä. Näin niin kuin Halloween-filmiksi mä voisin antaa tälle 3 tähteä, sillä 3 tuommoista kurpitsapäätä. 3 kurpitsapäätä sillä varauksella, että älkää katsoko sitä Spielbergin jaksoa, mikä on se 3. jakso, niin sitä skipakkaa, niin sitten muuten on hyvä. Jees. Haetaan lisää! Tää on kyllä ihan supersäkki matskua, mutta siis pakkohan nää nyt on sisällyttää niin kuin on kerta Halloween kauhuvideojakso, niin siis mä oon käsitellyt Halloween naamioiden yö mun video unboxerissa Supersäkissä, eikä tästä nyt ihan kauhean kauaakaan ole, taisi olla joskus keväällä. Mutta anyways, se on käsitelty, ja hieno, upea sateenkaari julkaisu siitä on Nordic Videolta. Ai saatana, siinä on aito VHS, kuule, sieltä löytyy Halloween naamioiden yö. Tässä on noin kummallinen keltainen tekstitys tässä julkaisussa. Ja sitten tässä on vähän uudempi tämä Media Home-videon julkaisu, Halloween naamioiden yö kanssa tässä. Ja tässä on mun mielestä ihan sama sisältö on tässä median julkaisussa, kyllä. Ei tääkään nykyään ole, siis niinku, tää on kyllä arvokas nauha, tää Rainbow, mutta niinku, kyllä tää mediankin kasetti alkaa nykyään olemaan piru harvinainen, kyllä. Kummakin näistä on täyskuvalla, mikä niinku, on mun mielestä iso miinus Halloweenin kaltaisessa leffassa, koska siis tämähän on hyvin videllä skopella kuvattu kyllä, että niin kun, jos tästä haluaa nauttia, niin mä tiedän, että siellä kotikatsomossa on semmosia henkilöitä, jotka mieluummin katsoo tämän nostalgiasyistä VHS, mutta niin kun minä kyllä haluan aina katsella Halloween naamioiden yö kyllä widescreen kuvalla. Viimeksi mä oon nähnyt tuolla Cinemadromessa oli joku tämmönen, vai oliko se Niagarassa joku semmoinen spesiaalinäytös, siis isolta kankalta on nähnyt. Joo, se taisi olla, siinä oli suomenkielistä tekstit, se oli joku tämmönen re-release pienellä levityksellä. Oliko se viime vai toissa Halloweenia, tuli Halloweeni sitten ensiltä. Ja nyt mä kerron mielipiteen tästä elokuvasta, mikä ei todellakaan ole varmasti kauhean suosittu, mutta niin kuin täytyy sanoa, että niin kuin mun mielestä tää on mun mielestä yliarvostettu leffa, että niin kuin, siis sori nyt vaan, siis mä en missään mielessä sano, että tää on huono elokuva, mutta niin kuin tää on mun mielestä liian yliarvostettu. Tää saa, yleensä tästä puhutaan aina, vaikka niin kuin markkinoilla on parempiakin slasher-elokuvia. Totta kai minä ymmärrän, mikä tää historiallinen konteksti tässä on, minkälainen se niin kuin periaatteessa herätti tai kokonaisen uuden genren slasher ja tämmönen teini-slasher boomin aloitti sitten, mikä sitten 80-luvulla saavutti kulminaatiopisteensä. Totta kai minä ymmärrän tämän historiallisen pointin, mutta ehkä mä oon sen verran, siis
mä oon ehkä sen takia tämmönen mielipide, koska mä näin varsin myöhään tää Halloweenille. Siis mä en nyt muista, koska mä näin, mutta mä muistan, että silloinkin kun mä näin sen, mä olin kuullut tästä paljon, mä halusin nähdä tän tosi paljon. Sitten kun mä näin, mä olin kyllä vähän pettynyt, että niinku, siis verrattain, tää on vähän tylsä, jos on nähnyt Friday the 13th tai Freddy Kruegereita, että niinku, vaan oli vähän tylsä, olin pettynyt sinne ja näin poispäin, mutta niinku, hienosti tehty elokuva, Carpenteri hyvin käyttää kameraa, tällä, mutta niin kuin sekin mun mielestä niin kuin Carpenterinkin filmeistä, niin kuin se on paljon myöhemmin, siis myöhemmin tehnyt useamman paremman elokuvan kuin Halloween. Että siis tää on niin kuin mun mielipide tästä ja totta kai niin kuin se on, minulla on oikeus olla eri mieltä kuin useimmat ihmiset tästä ajattelevat kyllä, mutta niin kuin se on niin kuin vaan mun. Mä oon aina ollut sitä mieltä, että tää on kyllä vähän yliarvostettu kyllä filmi, mutta niin kuin tiedän kyllä, että siellä on kotikatsomassa paljon ihmisiä, jotka rakastavat tätä elokuvaa. Ja tämä, jos mikä, sopii Halloweeniin kuin kurpitsa perseeseen, tai no veitsi kurpitsaan, sanotaan näin, koska tämähän on perheystävällinen ohjelma, tässä ei saa kiroilla niin paljon, mutta kurpitsa perseessä, se on, tekee Halloweenista ehdottomasti hauskemman kuin yleensä. Mitä mun piti sanoa, mutta sitten mä rupesin puhun kurpitsoista perseessä. Mun piti sanoa tästä jotain, mutta tota. Niin, Halloween, joo, siis mä annan tälle 3 kurpitsaa. Ei, 3. Mä annan tälle kyllä niin kuin ihan. Mä annan 3,5 kurpitsaa tälle Halloween-filmille kyllä ehdottomasti. Ei vitsi, no en mä voi antaa, elokuva, joka nimi on Halloween, niin en mä voi antaa sille vaan 3,5 kurpitsaa. Kyllä mä annan 4 Halloween-päätä kautta 5 siis tästä, että niinku ehdottomasti, ja niinku varmasti, jos tätä ei ole ikinä nähnyt, niin ehdottomasti tää on, jos yhden Halloween-filmin katsoo, niin tää kannattaa katsoa kyllä niinku sitten tänä Halloweenin, että semmonen. 4 kurpitsapäät! Jees! Transvali. Halloween 2. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Halloween 2. No niin, kuinka sieltä löytyi hyllystä Halloween 2. Voittaa jännityksessä jopa ensimmäisen Halloweenin. Tiedätkö mitä? Mä saatan jopa olla samaa mieltä tämän mainosloganin kanssa, koska mä oon aina tykännyt enemmän Halloween 2:sta kuin 1:sta. Ja tääkin on todella epäsuosittu mielipide, mutta niin kuin en mä ole täällä mitään mielipidepisteitä keräilemässä. Se johtuu siitä, että mä oon nähnyt tämän tosi nuorena. Mä en millään vitullakaan muista, että miksi mä oon nähnyt tämän. Siis niin kuin kuka tämmöisen on näyttänyt mulle, mutta mä elävästi muistan sen, kun Michael Myers on, se lyö sitä yhtä hoitajaa niin kuin skalpellilla selkää ja se nostaa sen sellainen. Mä oon nähnyt sen tosi nuorena ja mä muistan, että oli niin kuin, varmaan jännin filmi, mitä mä oon ikinä nähnyt. Mutta niin kuin, jos puhutaan totta, niin totta helvetissä tää leffa on tosi paljon velkaa Carpenterin filmille. Kaikki kuvalliset tehokeinot, kaikki musiikki ja kaikki on ihan suoraan pöllitty 1:stä. Mutta niin kuin jotenkin tähän on lisätty vielä gore ja mun mielestä tää sairaalaympäristö, se viehättää mua enemmän. Ja siinä kun mulla on tää nostalgia-homma tässä, että niin kun se varmaankin selittää tän, että miksi mä oon aina tykännyt tästä enemmän. Ja tässä mulla on leikattu Video Expressin kasetti Halloween 2. Tästä on nämä gore-kohtaukset puuttuu, esimerkiksi se kun se pistää sen muijan naamaan siihen kiehuvaan poreammeeseen vai mikä. Miten vitussa muuten niin kun sairaalan poreammeen saa niin kuumaksi, että ihminen kiehuu. Ja siis niin kun, paitsi se kiehuu siellä niin kun, tiedätkö, niin kun alle minuutissa. Siellä niin kuin vedessä, että niin kuin se on aika vaarallinen noin niin kuin potilaita ajatellen, mutta ehkä juuri sen takia, ehkä se on joku tämmöinen armomurhakammio siellä sairaalasta. Pistetään ne potilaat, no ei enää tokene tuosta, niin pistetään vesi, pistetään kuule täysille se vesi, niin se pistetään vähän ukko kypsymään sinne, tai eukko. Joo, mutta niin kuin sitten tämä on leikattu, mutta niin kuin tämäkin alkaa olemaan tämä Video Express, tästä on se raitainen, raitakansilla varustettu Video Express myös, mutta sitä mulla ei ole hyllyssä, mutta sisältö on niissä ymmärtääkseni sama. Ja sitten mulla on tässä Halloween 2 omaksi, yllättäen omaksi on julkaissut leikkaamattoman versio, ja tässä on
alussa on Marian video, eli siis se ruottalainen julkaisu, sen logot on siinä alussa, että ilmeisesti ne sai jostain Ruotsista masterin, ja ne ei ymmärtänyt, että se on, sitä pitää leikata sitten, niin tähän on sitten taltioitunut leikkaamaton video. Ja sitten siitä on se erikoinen, vielä harvinaisempi Odeon Monte-videojulkaisu, mitä mulla ei oo, ja siitä on vähän debaatti, että mikähän se julkaisun kohtalo on, mutta ilmeisesti siellä on aina sama kasetti sisällä tässä niin kuin omaksi. Mä pistän sen kuvan tähän, joo, sitä ei mulla ole. Kiitoksia muuten Kimmulle siitä tästä hienosta kansiskannista. Sai sen tonne, ja se nyt videon tiedot löytyy myös Videospacesta kanssa. Niin, siellä on, siinä kasetissa on, on omaksi kasetti yleensä ollut sisällä, että niin kuin se on jotenkin hämäräperäinen julkaisu, mutta semmoinen myös on isokoppasena leikkaamattomana sitten on ollut liikkeellä, että sitä metsästään sitten. Jos jollain on, niin myykääpä se meikäläisessä. Minä voin sen ostaa pois kuleksimasta. Siinä on Halloween 2, hieno filmi. Ja tässä oli mulla muuten vielä Halloween 2 Blu-ray Amerikasta. 30th Anniversary Edition. Kyllä, tässä on Halloween 3 ja 2. Ja tää on hienolla widescreen kuvalla ja on englanniksi tekstit. Ja alternative ending. Mä en muista mitä siinä vaihtoehtoisessa lopussa oli, mutta niin kun tarviipa katsoa tämä uudestaan näin Halloweenin aikaan kyllä, koska tämä on hyvä julkaisu, oikein hyvä julkaisu. Ja siinä mielessä erikoinen julkaisu, että tässä on Terror in the Iceless myös tässä Halloween 2 Blu-ray-levyllä mukana teräväpiirtokuvalla ja widescreen-kuvalla, että niin kun, tää oli iloinen bonus, kun mä tän ostin joskus ja sitten, mutta hei, jees, täällä on kauhua katsomassa. No, mikä sitten on kauhua katsomassa, käydään hakemaan. Elikkä tässä meillä on kauhua katsomossa Nordic Video -julkaisu, elikkä Terror in the Iceless. Elikkä tää on semmonen dokumenttifilmi kauhuleffoista. Eli tää on vähän semmonen best of -dokumentaatio, että tässä on niinku Skannersista pätkiä, Halloweenista pätkiä, Halloween 2:sta pätkiä, ihmissusi Lontoossa, alligaattori, moottorisahamurhaaja. Mutta mun mielestä se moottorisahamurhaaja pätkä on kokonaan leikattu tästä pois, vaikka se lukee takakannassa. Tai, ja sitten niinku toi, ja siis tätä on monesta paikkaa leikattu kyllä. Tässä on tappajahaita ja Hitchcockin linnuista ja tälläin. Tästä on miljoona vuotta aikaa, kun mä oon kattonut, ja senkin mä katsoin tältä Blu-raylta, mistä tää nyt sattumoisin löytyy, katselin sen sieltä. Joten mä en nyt osaa sanoa sitten tarkemmin, että mistä näitä pätkiä oli. Niin, jotenkin erikoisesti tässä on Sylvester Stallonen tosta Nighthawksista. Se ei kyllä mun mielestä mitenkään ole kauhuelokuva, mutta jostain syystä se on tässä Terror in the Isles. Eikä tää on tämmönen niinku enemmän, ja siis niinku, tää on ilmeisesti Universal City Studiosin tuottama, että siinä on käytetty paljon Universalin leffoja sitten on käytetty, että niinku ne on päässyt halvalla siinä kohtaa. Mutta muistaakseni tämä moottorisahamurha-juttu oli tästä poistettu sitten kokonaan. Että siinä mielessä se ei vielä saanut Suomen ensi-iltaa silloin aikoinaan tämänkään videon kautta. Ja täällähän oli sisällä, kyllä, Made in Germany-kasetti, ihan paskaa. Siis tosi aika huonossa kunnossa oli tämä, kun mä kaappasin, että niin kuin Ei sitä kyllä niinku kauheasti iloa irronnut tässä, mutta niinku onneksi tämä on sitten tämä Blu-ray, kun sen haluaa katsoa. Mennään eteenpäin. Ai, jatketaan Halloweenilla, koska niinku totta kai Halloweenilla pitää käydä kaikki Halloweenit läpi, tai ainakin kaikki, mitkä mulla on kasetilla. Mullahan, näitähän ei julkaistu, se nelos ja vitososaa ja kutosta ei julkaistu ikinä kasetilla Suomessa, että siitä hypättiin sitten H2O-filmiin sitten seuraava suomalainen julkaisu. Että mä en tiedä minkä takia ne jäi välistä, mutta tää on tosiaankin Tornemin julkaisu, siis Halloween 3 Season of the Witch, ja tää on ihan sikana leikattu. Että niin kun, jos niin kun mahdollista, niin hommatkaa käsiin tämä Another Worldin
suomalainen DVD, siis onhan tää nyt laajasti Blu-raynäkin saatavilla. Multa löytyy muuten Shout Factorin Blu-ray, minkä mä taisin silloin esitellä, kun mä Halloween 3:sta puhuin joskus Supersäkissä. Mutta silloin taisin sen esitellä, niin mä en sitä nyt tähän ota, että niin. Mutta niin tosiaan, niin DVD, hyvä leikkaamaton julkaisu. Ja tästä on muuten Scanboxingin DVD, mutta tää on selkeästi paljon parempi. Parempi julkaisu tää Another Worldin, kyllä, kuva on parempi jene. Mutta tosiaan Halloween 3, tässähän ei ole Michael Myers ja kaikki sen tietää. Ja muistaakseni viimeksi, kun mä tätä Supersäkissä esittelin, niin sanoin myös sen, että mun mielestä, siis mä tykkään enemmän tästä kuin näistä, missä on Michael Myers, koska tässä on niinku semmoinen tosi painajaismainen tunnelma siis siinä, että tehdas äijä, mikä yrittää räjäyttää lasten päät teillä Halloween naamareilta. Niinku siinä on kyllä niinku, siinä on jo säpinä ja siinä on niin siis niin kuin tosi kylmä, tosi niin kuin dark synth soundtrack. Mä tykkään ihan sikana siitä soundtrackista, mikä tässä on. Niin kuin, siinä on niin kuin tosi ahdistava tunnelma. Ja sitten siinä on ne koneäijät, mitkä niin kuin jahtaa ihmisiä. Ja siis, tässä on kaikkea tosi outoa ja kummallista. Niin siis, sen takia mä tykkään ehkä enemmän tästä kuin näistä vähän maanläheisimmistä Michael Myers-jutuista. Mutta niin kuin, tämä on vain minun mielipiteeni. Mutta tiedän kyllä monta muutakin tyyppiä, jotka on tästä kolmosesta kyllä tykkää tosi paljon. Mutta harvinainen kasetti, ja siis kyllähän tämä DVDkin aika harvinainen on, että mä en muista mistä mä tämän sain, mutta niinku kuitenkin löytyy hyllystä ja löytyy myös Blu-raynä, että niinku tämä olisi minun ehkä henkilökohtainen suosikki sitten niinku Halloweeniin, jos pitäisi valita. Minä annan tälle 5 kurpitsapäätä ja kakkoselle mä annoin 4 kans kurpitsapäätä, että niinku näillä mennään. Näistä voi sitten valita mieleisensä Halloweeniin. No miksi valita? Miksi ei voisi katsoa kaikki? Siinä on idistä. Siinä on teille idistä, kyllä. Jatketaan Halloween aiheisella leffalla. Tämmönen vähän kevyempi sitten filmi, kun nimeltään Halloweenin hetki. Europa Vision julkaisu. Ja ei nyt varmaan mikään kauhean harvinainen kasetti eikä kauhean haluttu, mutta mä nyt otin tähän. Mä oon varmaan esitellyt tämän jossain Unboxer-videossa. Mä otin sen nyt tähän, koska niin kuin tässä vain ja ainoastaan tämän nimen takia. Mä en muista, onks mä tän kattonut. Mulla on jotenkin semmonen kutina, että mä olisin kattonut tän ja tää oli ihan paska. Mutta niinku se ei oo yhtään ihme, koska tää on ABC-video. Eli se tarkoittaa, että tää on joku TV-leffa, kyllä. Ja Akvan kasetti Made in Germany, mutta tää taisi olla ihan hyvä kuntoinen. Ja niin kuin sanottu, että tässä on tämmönen vähän tämmönen thrillermäinen Michael Jackson tyylisiä zombeja on tässä. Että sillä niin kuin mä olin innoissani, kun mä aloin kattoon sitä, mutta into kyllä vähän nopeasti kyllä sitten laantui. Valitettavasti tästä on kyllä jo vähän aikaa, että mä en ole tosiaan ihan varma, että onko mä edes kattonut. Mulla on jotenkin semmoinen tunne, että mä oon kattonut ja se oli tyylissä, mutta tätä mä en voi niin kauheasti suositella kyllä, että mä annan tälle vain 1 kurpitsa. Mutta niin kuin, onhan tää nyt hieno tälläin hyllyssä kyllä tää tämmönen. Mä tykkään tästä tämmöisestä Euroopan vision, missä tämä kansi niin kuin jatkuu tätä niin kuin ympäri tätä kantta, niin se on mun mielestä hieno kansidesign kyllä. Joo, semmonen. LeVar Burton näyttelee muuten tässä. Se mikä näyttelee, onko se toi mikä näyttelee Worfia Star Trek The Next Generationissa? Tältä puolelta. Oi, nyt on pirun kova. Mä kattelin tän justiin oikein tätä ohjelmaa varten. Samperi, tää on ihan sikahyvä, siis joki ilman paluuta. Eli vähän niin kuin Syväjoki, 4 tohtoria menee semmoiseen aarniometsään tuolla Kanadassa jossain, ne menee keskelle ei mitään. Lentokone jättää ne sinne johonkin sinne padolle tai purolle järvelle mikäli. Ja sitten niin lähtee vaeltaan. Ja sitten semmoinen niin kuin ihan free go alkaa seuraa niitä siellä mettässä. Ja tässä on monta aika hyytävää kohtausta. Siis siinä niin kuin annetaan ymmärtää alussa, että siis tämä olisi niin kuin tämmöinen niin kuin yliluonnollinen
paikka tää, että niinku siellä, ne puhuu ne äijät, että niinku intiaanit sanoo, että niinku tässä laaksossa niinku kuu törmäsi maahan, että tässä laaksossa on niinku tämmösiä niinku yliluonnollisia voimia. No, mutta ei se nyt ihan niinkään ole, mutta niinku, siis kuitenkin tää leffa tarjoaa kyllä hyytäviä hetkiä. Tää on ehkä hidastempoinen saattaa olla, mutta niinku, tässä niinku kiristetään tosi hitaasti sitä jännitysruuvia. Ja sitten kun se, tuota noin, niin se ruuvi alkaa kiristyä, niin sitten on niinku tosi kyseessä, että nämä äijät on niinku ihan mutasena ja taistelee hengessä sieltä. Ja tota noin, niin kuka niistä selviää sitten, että niinku, sitä ei vitti spoilata, mutta ehdottomasti... Tämä on tosi vähän tunnettu leffa, ja Rituals on oikein nimi. Tässä mulla on Espoon OVC Videovisionin julkaisu, erittäin harvinainen suomalainen kasetti. Siellä löytyy se toinenkin julkaisu, Nikke Sound, vai löytyykö, no anyway, mutta kuitenkin on harvinainen kasetti kyllä, että niin kuin harvoin näkee liikkeelle. Siis tosi tylsä kansi, että niin kuin ei herätä mitään intohimoa toi kyllä, mutta niin kuin tämä tosiaan... Niin hetkinen, kesto 2 tuntia ei todellakaan ollut lähelläkään, ehkä alle 90 minuuttia tämä taisi olla. Mutta niin kuin mä kattelin justiin kattelin sen, tässä mulla on erittäin harvinainen myös Code Red DVD Rituals USAsta, laajakangas kuva, mukavan semmoinen roskanen kuva, tiedätkö, että se on paljon semmoista filmiroskaa, mikä luo semmoista tunnelmaa siihen. Audiokommentary ja haastattelu tästä parista pääosan näyttelijästä. Se, mikä tästä leffasta oikeasti tekee hyvän, niin on tämä Hal Holbrook, mikä näkyy tässä kannessa. Siis se vetää uskomattoman hyvän roolisuorituksen tässä. Siis mua harmittaa se, että tämä elokuva ei saanut aikanaan parempaa levitystä kuin jonkun ihan kämäsen pienen levityksen, mutta niin kun, tämä ehdottomasti ansaittisi kyllä olla enemmänkin tunnettu kyllä, että niin kuin tälle annetaan myös 4 Halloween pääkalloa kyllä, Halloween kurpitsa päätä, että jos vaan jostain löydätte, niin suosittelen katsomaan. Saattako tää olla muuten Amazon Primella? Ootteko te Amazon Primea koittanut sieltä, niin semmonen kannattaa hommata ja katsoa, jos tää oli siellä, niin joo. Mutta Joki ilman paluuta, muistakaa se. Joo, sitten meillä on tämmönen inkkarikauhujuttu. Piru irti, it's spooky. Joo, tääkin mä oikein kattelin. Siis tää on yksi semmosia leffoja, mikä on niinku tosi vanhoja mun hyllyssä. Tiedätkö, niinku... Siis tää on varmaan ollut 95 vuodesta lähtien mun hyllyssä, ja mä oon kattonut tän ehkä kerran. Tai maksimissaan 2 aikaisemmin, mutta nyt mä ajattelin, nyt mä katson. Tää sopisi hyvin Halloween-filmiksi. No mä kattelin, ja onhan tässä selvästi Halloween-aineksia, että tässä tämmönen paha henki manaa tän inkkarihengi, inkkariruumiin, sitten se alkaa niin kun, ottaa sen ruumiin hallintaan, ja sitten se alkaa tappaan ihmisiä, mutta olihan tää kyllä pirun tylsä. Kukaan ei pelastu pirun tylsä. Niin... Siinä oli muutama hyvä verinen tappo tällä ja tällä, mutta niin kuin ei oikein ole osattu niin kuin tehdä mitään niin kuin kauhean niin kuin hirveän jännittäviä kohtauksia, eikä nyt ole kauheasti fiilistä, niin kuin, semmoista horror-fiilistä tässä, että niin kuin, en mä nyt kyllä kauheasti voi tätä suositella. Tämä on varmaan, tämä Geritin julkaisu, varmaan on jossain määrin harvinainen kyllä, mutta mä en tiedä, että tämä on niin... Varmasti niin, kuin niin tuntematon filmi, että ei varmaan kauhean haluttu kyllä. Enkä mä nyt kyllä niin kuin kehottaisi tästä kyllä kauheasti. No mitä mä oon huutonetissä tässä nähnyt, niin varmaan joku parinkympi luokkaa. Että se on niin kuin mun mielestä ehkä maksimihinta, mitä sitä kannattaa nähdä. Ellei nyt ole joku Gerit-entusiasti, että on pakko kaikki Geritin filmit saada. Tää saattaa olla sieltä harvinaisemmasta Gerit-päästä kyllä sitten. Onpas muuten ihmeellinen. Tää on joku Nagaoka-kasetti tää. No muuten toi vähän rikki tosta. Made in Japan. No mutta kasetti oli hyvässä kunnossa ja hyvä kaappaus, minkä mä kattelin tossa. Joo. Mutta joo, eipä tästä nyt niin kauheasti mitään semmoista kotiokirjoitettavaa ole. Mä annan tälle 2 Halloween kurpitsaa kyllä, että katso omalla vastuullasi. Kannattaa ehkä niinku juoda olutta tai jotain sillä lailla, että se ei niin haittaa se pitkävetöisyys sitten. Mä en nimittäin tehnyt näin, mutta niin kuin olisi ehkä pitänyt.
Oi! Mielisairaala massamurhaaja. Ai, no niin, nyt puhutaan asiaa. Ui. Mielisairaalan massamurhaaja, oi saatana. Tää on niinku, tää suomen kielen nimi on aivan mahtavaa. Tää on täyttä timanttia. Mielisairaalan massamurhaaja. Jäätävää kauhua. Joo, eli kyseessähän on Michele Soavin italialaisleffa Stage Fright, aka Aguarios tai Bloody Bird, vuodelta 1987. Ja tässä on tämmönen idea, että mielisairaasta karannut massamurhaaja jo valtaa tai lukitsee tämmöisen joukon nuoria näyttelijöitä, mitkä on reenaamassa näytelmää varten. Lukitsee sinne teatteriin sisään ja sitten alkaa yksitellen napsimaan niitä. Eli aika perus slasher-kamaa. Mutta hei, tää on oikeesti tosi hyvä leffa. Mä katsoin tän eilen ihan tätä varten. Ja siis niinku, I like it. Tää on niinku vauhdikas, tässä tapahtuu koko ajan. Tässä on vitun tiukka Simon Boswellin soundtrackki. Siin kun se... Mä en ehkä osaa sitä välttämättä niin tehdä oikeutta hyräilemällä sitä, mutta niin kun, pistäkää YouTubeen haku Simon Boswell Stage Fright Soundtrack, niin siinä on niin kun sikakova soundtrack. Ja niin kuin sanottu, tässä tapahtuu tosi paljon, ja siis tässä on oikeasti tosi paljon gore. Ja niin kun, siis oikein tosi yritystä näissä kohtauksissa, tässä porataan äijää niin kun, suoraan mahasta läpi, yhdeltä lähtee käsi irti, lyödään pää irti, ja sitten yksi muija vedetään kahtia. Siis tässä on kaikkea hauskaa tapahtuu kyllä sitten. Ja tosiaan, niin se tää on legendaarinen. Mä en nyt mene yksityiskohtiin, jos joku haluaa nähdä tämän Halloweenin kunniaksi katsella tämän. Mä en mene yksityiskohtiin, mutta loppupuolella tässä on tullut tämmönen lentävä lause tästä. Kaikki filmin nähneet voit varmaan muistaa sinä sen mustamisen. I told you, I do it, I shoot right between the eyes. Like I told you, right between the eyes, I do it. Look, did you see it? Right between the eyes. Siinä on se äijä, siis mä aloin, että siitä tuli varmaan niinku mielenvikainen, kun se ampuu pistoolilla, erästä henkilöä ampuu keskelle ottaa, niin se varmaan mieli nyrjähtää. Se on niinku niin legendaarinen kyllä, siis right between the eyes. Että muistakaa sitten, jos kysytte joltain pyssyä, että jos joku haluaa aseen, niin look, I'm gonna tell you, I shoot right deep in the eyes. Yes. No, mielisairaalan massamurha ja Alfa Panorama film- ja videojulkaisu, jos mä en nyt oikein muista, tässä ei nimittäin kansassa lue mitään, mutta niin kuin siis ihan vitusti leikattu. Tätä suomalaista kasettia ei kannata metsästää, tää on ihan vitusti leikattu. Siis tää on leikattu niin pahasta, että tästä ei niin kuin välillä ymmärrä yhtään mitään, mitä siellä tapahtuu. Että niin kuin, siis oikeesti, niin kuin, come on. Siis tässä ei ole mitään katsottavaa jäänyt jäljellä, mutta siis mä kattelin tämän suomalaisen DVD Another World Entertainmentin julkaisemana Firebox Another Entertainmentin julkaisu, ja tää on hyvä. Tässä on sekä 4:3 että 16:9 widescreen kuva tässä DVD:llä, ja hyvä julkaisu, on oikein hyvä leikkaamaton versio. Harmillisen harvinainen kyllä tää tuppaa olen. Tää on Giallo Series 4 numero. Näitähän on 4 muuta Giallo Seriesiä. Mä kyllä tuun näihin myöhemmin sitten näihin Another Worldin Giallo ja Western ja Cannibal ja jne seriesiin kyllä, mutta en nyt vielä tässäkin kohtaa, mutta niin kuitenkin erittäin harvinainen DVD kyllä, että se on haluttua kamaa, että jos teillä se hyllyssä on, niin pistäkäähän se kuule. Kuulkaa Halloweenin kunniaksi pyörimään. Niin täällä on joku tämmönen mulle jätetty viesti. Tervetuloa hengellisiin kokouksiin. Torstaisin klo 19, sunnuntaisin klo 18. Villelle Samilta 25.8.08. Eli tää on 11 vuotta ollut tää lappu täällä DVD:n sisässä. Onks tää niin vanha DVD, että voinut tää lappu olla näin kauan siellä, en tiedä. Mutta niin kun, kyllähän tää saattaa hyvinkin olla. Että niin kun, ei mitään tuoreempia julkaisuja enää ole. En mä osaa sanoa, että onko se nyt tässä, mutta anyways, tämä lappu on ollut 11 vuotta sitten mulla tämmönen hengellisiin kokouksiin, kun kehotetaan tämmösiä kauhufriikkiä sitten, joo.
Minä annan tälle 4 kurpitsapäätä ehdottomasti. Tää oli hyvä pitkästä aikaa kyllä. Hyvä kuva. Tämä kannattaa katsoa kyllä ehkä näistä. Mä mieluiten katsoisin ehkä ton tällä hetkellä uudestaan. No en mä katsois, kun mä sen just katsoin, mutta niinku anyway, en mä tiedä. Sitten vielä. Ai, Mysterians, voi vitulla päähän, saatana, tää on hyvä. Mä en oo ihan varma, että onks mä missään aikaisemmassa unboxerissa puhunut tästä. Eihän tää nyt oo kauhuelokuva, mutta mä nyt ajattelin, tässä on mies kumipuvussa, niin se sopii tämmöseen Halloweeni-kostyymiaikaa kuin se kurpitsa perseeseen. No, mikä on Mysterians? No siis se on 59 vuoden Toho-elokuva, siis Toho on tää japanilainen firma, mikä on tehnyt tämmösiä monsterifilmiä, jotkut ehkä kuullutkin tämmöisestä kuin Godzilla. Joo, sama firma on tehnyt tän leffan, mutta tässä ei ole Godzillaa, vaan tässä on jotain muuta avaruuden monsteria. Tässä oli joku tämmönen rotu, mikä tulee avaruudesta. Mäpä luen. Mysterians, onko eläviä olentoa maapallon lisäksi muualla? Ovatko ihmiset ainoat älylliset olennot koko maailman kaikkeudessa? Mysteroid-planeetalla on atomisota jatkunut sukupolvien ajan. Mitenköhän se on mahdollista? Ja planeetta on saastunut. Heidän saamansa valtavat strontium-90 määrät ovat epämuodostumia, joten lähes kaikki vastasyntyneet on tuhottava. Planeetan asukkaat ovat etsineet avaruudesta uutta asuinsijaa. He ovat vihdoin löytäneet maan ja todenneet sen asuinkelpoiseksi. Ja mikä tärkeintä, maan naiset ovat kykeneviä synnyttämään heille terveellisiä perillisiä. Jännityksen täyteinen tieteistarina, joka antaa aihetta pohdiskeluun. No tässä nyt kokonaan missataan se jättiläismonsteri-aspekti. Eli tässähän on semmoinen jättiläismonsteri. Vittu, tämä olisi pitänyt kyllä katsoa. Mä en nyt yhtäkkiä muista, mutta niin kuin se... Mä en muista mikä sen nimi on, mutta se niinku tuhoo siellä kaupunkeja. Oliko se nyt näiden ufo-olijoiden luoma monsteri vai maanasukkaiden luoma monsteri? Mutta tää kansi ei kyllä yhtään kerro semmoitteista, mutta vitun siisti monsteri on. Ja siis ihan täysverinen creature feature, toho japanilainen filmi, englanniksi dupattu ja näin poispäin. Harmillisesti kyllä täyskuva, mutta se ei yhtään muuta sitä faktaa, että siis kyseessä on aivan sikaharvinainen kasetti, niinku siis... Ihan törkeä harvinainen nauha, mitä mä oon yhden kerran nähnyt myynnissä ja silloin ostin. Ja se ei ollut ihan halpa. Mutta niin kun on tätä jonkun verran, varmaan on mahdollista saada löytää jostain, mutta niin kun tosiaan ajattelin nyt tästä puhua, koska niin kun en muistaakseni ainakaan ole aikaisemmin Mysterianssia esitellyt. Korjatkaa toki, jos olen väärässä, koska niin kuin mä en millään muista näitä kaikkia jaksoja, mistä mä oon milloinkin puhunut ja mitä. Mutta niin kuin anyways, tää on kyllä semmonen Halloweenin filmi. Mä ajattelin, että mä katon sen, jos en nyt tänään, niin ainakaan huomenna sitten ehkä, niin katon sen heti perään sitten, koska niin kuin tää on niin kuin tosi pitkä aika, kun mä oon nähnyt tää. Ja muistaakseni tää oli kyllä hyvä, koska... Minä tykkään näistä tämmöistä vanhemmista japanilaisista science fiction elokuvista, missä jättiläismonsteri tuhoaa paikkoja, koska se mikä niissä viehättää helvetisti on se, että siis ne on pienoismallilla tehty ja ne on tosi hyvän näköisiä nämä pienoismallit. Kyllä, että niissä on paljon aikaa käytetty ja varmasti ei ole mitään ilmaisiakaan ollut ne, mitä nämä monsterit tuhoaa sitten. Ja paljon semmoisia hienoja pyrotekniikoita ja näitä. Ja niinku, siinä on niinku tämmöinen lapsenmieliset ihmiset kyllä viihtyy ja niinku miettii, että oi. Että olisi ollut kyllä hienoa kuvailla. Me ollaan joskus Trash-videonkin kanssa mietitty, että pitäisi tehdä tommoinen pienoismallileffa, tiedätkö, jättiläismonsteri tuhoaa kaupunkia. Mutta niinku, ei vitsi, niinku, se on oikeasti... Mä en tiedä, kuka niitä pienoismalleja tekee meinaa. Se on ihan täyspäiväinen työ, jos alkaa tekemään tommosia kaupunki pienoismalleja, tankkeja ja kaikkea, mitä nämä tämmöiset leffat vaatii. Että siinä mielessä justiin niin kun täytyy, on arvostettava näitä henkilöitä, jotka on näitä aikanaan tehnyt sitten. Semmonen Mysterians, aivan sikahyvä leffa, kannattaa katsoa. Tätä ei ole kyllä Suomessa julkaistu DVD:nä. En tiedä, onko tätä missään julkaistu DVD. Jos on, niin se ei ainakaan ole mikään kauhean ison profiilin julkaisu kyllä. Tämä on varmaan aika,
Aika unohdettu filmi kyllä tuohon leffoista. Se on se iso G saanut niin kuin eniten sitten kuitenkin huomioon, eikä valitettavasti Mysterians. Kansi on muuten tosi hieno. Mä en tiedä, onko tää joku suomalaisen taiteilijan oma viritelmä, onko tää jostain muualta vai onko tää niinku ihan kansainvälinen kansi kyllä. En osaa sanoa. Jos joku tietää, niin pistäkö sinne kommenttiin linkkejä kuviin tästä jo. Semmosta, hei! Pitäkäähän hyvää Halloweenia. Katsotaan vielä loppuun, niin mitäs, onko tullut mitään katsojilta, mitään palautetta? No niin, ja Jamon Jäppinen sanoo. Moi, vähän salakavasti hikisten leffanörttien kautta löysin tämän kanavan. Olen elänyt lapsuuteni 80-luvulla, joten VHS oli silloin tuttu. Sitten jossain kohti oma VHS-kokoelma katosi ja ajattelin, että sen formaatin aika on elämässäni ohi. Se on ihan tuttu juttu valitettavasti monellekin. Vähän näin jälkeenpäin ottaa päähän se, että siinä kokonaisuus meni Chuck Norris ja UFO-laatikkoon invasion USAan ja yksinäisen suden verran. Fuck! Anyway, niin tämän kanavan kautta on menneisyyttä tullut vastaan ja olen alkanut miettiä, että pitäisiköhän alkaa omaan kokoelmaan hankkia VHS. Yes sir, pitää. Mulla olisi sulla hyvä starter packi kyllä, jos kiinnostaa. Anyway, niin tämä, onhan niitä ihan toista hipelöidä kuin esimerkiksi DVDn kanssa. No siis koolla on väli. Teet arvokasta työstä ja herättelet nostalgisia tunteita monissa, jotka lapsuudessa ja nuorissaan eivät nähneet esimerkiksi jotain John Woota vain nappia painamalla. No niin, se on ihan totta, että niinku ennen oli kyllä vähän hankalaa, että niinku ne henkilöt, jotka vaikka muistaa sen, että kuinka käytiin videovuokraamassa tai kun vaikka kirjastossa oli vielä kortit, niin ne varmaan osaa ymmärtää, että siis juu, tää on joillekin kova juttu. Ja siis tämä justiin tämmöinen suoratoistoaikakausi, se on jotenkin niin kuin, se vie oman, en mä sano, että siinä on mitään vikaa, että niin kuin löytyy helposti niin kuin leffoja, mutta niin kuin siinä on oman hohtonsa siinä, että myös siinä kun sä etit, niin sä saat siitä paljon enemmän irti, kun sä oot itse käyttänyt aikaa siihen etsimiseen ja sitten sä oot vielä jopa maksanut siitä ja sä oot odottanut sitä ja sit kun sä vihdoin saat sen ja sitten kun sä alat kattoon sitä, sä saat sitä niin paljon enemmän irti tästä koko kokemuksesta kuin siitä, että niinku sä selaat tuossa jotain vitu Netflixiä, mikä muuten by the way on ihan vitun paska, siis mä just kattelin sen leffan toi Winston Churchill Darkest Hour, missä Gary Oldman näyttelee Winston Churchillin. Mä oikeesti meinasin stopata, koska siis se kuvanlaatu oli niin vitun huono. Siis niin kun, siis ei, ja ei ollut mun vitun nettiyhteydessä mitään vikaa, koska mä katsoin seuraavan päivänä töissä vielä ja samat ongelmat siinä kuvassa. Se vitun Legolandin paketti. Siis satana pakkausvirhettä oli ihan täynnä. Mutta anyway, se kuvanlaatu nyt ei ole nyt, se on toissijainen asia, vaan niin kun mä puhun vaikka Amazon Primelta löytäisi jonkun harvinaisen leffan, niin siis sä voit vaikka jättää kesken, jos ei se kiinnosta, mutta niin kuin jos sä olisit itse metsästänyt sitä ja niin kuin maksanut rahaa siitä, niin et sä silloin raski ehkä välttämättä jättää sitä niin kuin tosta vaan kesken. Että kyllä siinä on, menetetään tästä kokemuksesta jotain, kun siirrytään suora toistoon se. Mutta on siinä puolensakin, tiedätkö, että sä näet paljon helpommin semmoista niin kuin vaikeasti saatavaa kamaa. Mitä olisi joutunut sitten VHS-ajalla, siis käytännössä olisi saattanut joidenkin titteleiden löytäminen olla täysin mahdotontakin, että niin kuin, joo, siinä saa jotain ja vähän menettää jotain, mutta niin kuin, anyway. My Trashy Life sanoo, Piilopirtin olen nähnyt joskus, oli ihan ok. No hei, kiitos tästä mielipiteestä, ehkä mä joskus, sanotaan vaikka vappuna on hyvä aika tuohon niin kuin kotimaisille elokuvilla. Lars Larsson sanoo, lonkero piisaa saunassa, no appointment, just make films, Lars Larsson Allingos Sweden. Mä en tajua mitä toi tarkoittaa. VHS-mies, kanavan innokas fani, mahtavaa, jos tiedos jotain toimiva beta-nauhuri, niin laita YV, okei? Jos jollain on beta-nauhuri, niin laittakaa ihmeessä VHS-miehelle tarjosta siinä. Marko Vuorinen, minun suosikki kommentoija. Bengalin tiikeri löytää joka kirppikseltä. Jos kirpparilla ei ole Bengalin tiikeriä, niin heti on vähän ontoolo. Ihan totta. Se on vähän niin ja näin, miten hyvin Kolumbi on dekkaria. En dekkareita seuraa, mutta Kolumbia mulla on. Tämä hassu sadetakkimies on mainio värikkäinen psykopaattirikollisten kanssa, joita sarja viljelee.
Vähän enempi vielä rosoa peliin, niin sarja olisi Batmania. No, joo. Mä en ole kyllä varmaan, onko mä ikinä edes kauheasti kattonut Columboa. Ehkä niinku, mä en ole varmaan yhtään kokonaista jaksoa kattonut. Mä oon varmaan kattonut vaan sen verran, että joo, okei, tää ei oo mun juttu, niinku, ei mua kiinnosta. King Diamond sanoo, mä oon nähnyt ton Fredin painajaiset silloin aikoinaan, kun tuli TV:stä. On leffat parempia? Juu, on. Leffat on parempia, kyllä. Freddy Krueger on puhdas kulttihahmo, joka vetää Halloweenin, Michael Myersin, Friday the 13th, Jasonin ohi ja komisten vielä. Mun piti ottaa Freddy Kruegereita tähän Halloween-jaksoon, mutta toisaalta sit mä ajattelin, että tässä on kyllä jo tarpeeksi matskua, että niin kun puhutaan joskus toiste sitten Freddy Kruegerista. Sehän on ikuinen tämmönen kesto pyydetty asia, että niin kun puhutaan taas Freddy Kruegereista, että niin kun ihmiset tuntuu, eivät saa ikinä tarpeekseen näistä. Niin se tarvii joku ottaa joku Freddy-spesiaali sitten. Täytyy miettiä joku semmonen, joku angle siihen sitten, että mikä olisi hyvä. Semmosia oli katsojapalautteissa. Hei, laittakaa ihmeessä katsojapalautetta. Mä lueskelen niitä parhaimpia kommentteja sitten. Jos teillä jotain kysyttävää tuli näistä kaseteista, niin pistäkää samaan paikkaan sitten, eli videon kommenttikenttään tohon alas, niin pistäkää sinne tuota noin niin viestiä, niin yritän parhaani mukaan niille vastailla sitten. Yes! Hyvää Halloweenia sitten vaan kaikille. Tässä oli tämänkertainen jakso. Ja muistakaa tosiaan niin, että painakaa sitä tykkää-nappia, painakaa sitä kellonappia. Sitä, että tilakkaa kanavaa ja painakaa sitä kellonappia, niin saatte ilmoituksen aina kun tulee uusi video. Koska se on parasta tukea, että mitä enemmän katsojia on videolla, jos haluatte tukea kanavaa, niin se on se kaikista mukavinta tukemista, mitä voi olla. Ja muistakaa tosiaan se englanninkielinen kanava. Käykää tilaamassa se, ensi viikolla tulee jakso. Ja muistakaa tosiaan Terminator-spesiaali ensi perjantaina. I'll be back.